mennään toista kautta. Tehdään miakastaurat, hiilataan ne traumat. Tee muutos Google-aula. Nyt siivotaan Tyynestä merestä Espanja kokonen roskalautta. Perutaan lahjukset eikä kaupata. Oh shit. Oh shit. Oh god. That was hilarious. Ah, even worse. Even worse. Yo! Like the different air currents are like nuts. Floaty snow! Yow! Look at that! Yow! Eikä manneten välistä nahjusta valita toiselle kaudelle. Ja me kannamme puhelimiamme uudelle aikakaudelle. Kuka ei vaivu saunakoon aika naapurin kuidusaudelle. Tää on yhteisen ryhtiliike, tottunut kovempiin paineisiin. Tullaan nytkin kiire, siirtyy kovempiin aineisiin. Ne kätkee merkityksiä, huomimattomiin paikkoihin. Tavallaan satsaa kuolemattomiin laineisiin. Älä mieti tulevaa, kerro mulle miten historiaa luetaan. Älä mieti menneitä, älä turhaan mieti tulevaa. Kerro mulle miten historiaa luetaan. Tässä hetkessä on kaikki mitä tarvitaan. Ja me voidaan tehdä ihan mitä halutaan. Oh buddy. Shit, yeah. Eli lamassa vaktani, oli matkalla kärkee. Kuihan silkkaa ahneuttani, unohdin mikä on tärkeet. Tuli poltteli lahkeitani, oli jäämässä jälkeen. Vesi nousikin asteen pari, äänitin 5 LP. Minä nöyrin palvelijanne, Ed Dimitrikin kostaja. Minä erotan kasvoiltanne potentiaaliset ostajat. Oikeutta Armenialle, allekirjoita Ottawaa. Nyt me tiedämme vaaleistanne, Svaboda. Nice.